Salon lauluryhmä ja niitä on vähän eri puolilta Suomea. Ja jos mä sitten ensimmäisenä esitellään tämä porukka, niin täältä minusta katsottuna vasemmalla Kari Tuomerusen Lohjalta. Ja tässä sitten Espoosta Jussi Ärli. Täältä varmaan tunnettekin, hän tässä nyt sitten tuuraamassa Esko Kallioniemi Porista. Ja tässä on yksi porilainen kanssa. Hän on Röstrand ja sitten Leif Isbert on tuolta Lohjalta. Mä itse olen Lohjalta Salosta, anteeksi. Salosta ja on Herra Lindeman. Ja siellä toimin sitten paikallisessa seurakunnassa ja palvellaan Jumalaa. Me laulellaan tässä muutamia lauluja, todistellaan sitten aina välissä ja sitten lopuksi meille Jumala-sanaa tulee Jussi Ärin sitten lopussa julistamaan. Ja ollaan kaikki rukouksen hengessä. Mä uskon, että meillä oli aamullakin hyvä kokous tuossa Siikasissa ja siellä saatiin kokea, että Jumalan pyhä henki oli läsnä. Ja mä uskotan näin, koska me ollaan näin Jumalan nimessä täällä koolla, niin hän on meidän kanssa läsnä täällä. Ja näin lauluja, jos nämä tuntuja lauluja, näin voi tulla mukaan sitten, että läpyttimillä ja voi laulaa ja että pidetään semmoinen hyvä kokous. Thank you.
sitä päivää, koska hän tulee noutamaan omiansa pois. Sitä varten tässä uskon vielä ollaankin, että hän saisi, ja toivotaan, että hän tulisi pian, koska me nähdään, että maailma on mitä on tänä päivänä, mutta se, että meidän tulisi evankeliumia enemmän syttyä. Me nähdään, mikä tämä maailma on ja tiedetään se, että kohta tulee, Jeesus tulee hakemaan omiansa pois. Niin meidän tulee olla kiire julistaa evankeliumin sana. Kyllä tämä on hyvä valesysteemi, mitä Jeesus juttu, ettei tämä ole totta.
Jokainen homma, kun näinkin paljon ihmisiä palvellaan Kristusta mukana ja rukoillaan, niin joka ihminen auttaa. Tämä ei ole totta. Ja sitten yksi kyösti tuli siihen ja sanoi mulle, lähdetäänkö kaupunkiin kokouksiin. Ja mä ajattelin, että jes, pääsee kaupunkiin, mä olen vähän aikaa siinä. Sitten mä lähden omiin nimiin, mä jätän tämän Jeesus-kuvahamman pohjaan. Se oli norjalainen julistaja, mä muistan sen nimen, mutta Roger Lass, joo. Ja siellä oli se paikka, missä me oltiin, se oli aivan täynnä. Noin sanotaan, että 5-700 ihmistä siellä oli siellä tilaisuudessa. Ja mä menin sinne ihan perälle ja mä ajattelin, että minä lähden tästä nyt pikkuhiljaa pois ja lähden omille teille. Mutta mä en päättänyt omasta elämästä. Se julistaja sanoo siellä, sinä kaveri siellä, kertoi mun vaatteet. Kertoi täydellisesti, tule esiin, älä piiloita itseäsi. Jos sinä tahdot tänä hetkenä vapautua huumeesta, astu esiin. Ja mä kävelin sitä kohti, sitä määränpäätä, mitä se kaveri sanoi. Minä kävelin sitä kohti. Joka askel oli kuin kirkastusaskel. Ja sen jälkeen mun ei ole tarvinnut ottaa niitä huumeita. Ei kertaakaan, vaan sitä mä haluan kertoa, minkä Jeesus tekee vapaaksi. Arvatkaa mitä, se on todella vapaa. Viholliselle ei ole mitään valtaa, ei voimaa siihen. Kun me julistamme sen, että Kolkatalla tehtiin se työ, ja se sanoo, se on täytetty. Niin se on täytetty minun osalta, sinun osalta, kaikkien osalta. Ei ole mitään muuta tietä kuin kulkea Kristus tietä, ja se antaa koko sydämen Kristukselle. Aamen. Jumala siunatkoon heitä. Aamen. Mä tiedän sen verran Karin elämää just, että se on täyttä totta tuo, mitä Kari tuossa sanoi, että itse kun on nähnyt hänen elämää ja tietää sen, niin näkee, että Jumala on, mikä voi antaa syntejä anteeksi ja vapauttaa todellisesti. Nyt vähän on sen näköistä porukkaa, että kyllä ihan pakko tulla tuohon, ainakin tuon kertoon sitten mukaan, niin laulakaa mukana. Ja mä ymmärrän se, että me ollaan täällä vierailijoita ja on kiva katsoa ja kuulla meitä, no en tiedä on kiva vai ei. Mutta tehdään sen sillä, että tehdään yhdessä tästä kokous. Uusi taivas on se.
se on, että mä uskon, että tää on eri osa uskossa, niin, mutta armoa on sekin. Mä ainakin omassa elämässä monta kertaa on saanut tehdä parannusta ja pyytänyt Jumalalta sitä, että osoita mulle se, mistä minun tulee tehdä parannusta. Kun sitä ajattelin tuossa noin, kun meillä on niin paljon kutsulauluja, me ollaan niin kuin evankeliumin ryhmä ja nyt kun me ollaan tämmöisessä niin sanotussa pyhäpäivän kokouksessa, niin siellä on yleensä niin kuin uskovaisia ihmisiä, niin se on vähän niin kuin hölmöä laulua kutsulauluja uskovaisille, mutta kyllä me sitä tarvitaan uskovaisetkin välillä. Tulla ristin juurelle uudestaan ja pyytää sitä suuntaa taas, että miten päin sitä mennään. Aloitetaan tässä yksi laulu vielä ja sitten vaikka Tino voisi todistaa. Vieläkö sä tahdotaan? Siinä sitten elin semmoista tavallista
lapsuutta ja turvallista ja onnellista lapsuutta ja kaikki oli hienosti ja hyvin. Ja hän oli Jeesuksen seurassa ja hyvässä kodissa kasvaa. Ja kumminkin sitten siinä yläasti iässä loppuvaiheessa rupesi tulemaan sitten oma tahto rupesi tulemaan niin lujana, että ei pystynyt enää vastustamaan sitä, mitä sitten sieluvyömi halusi minun elämään sarjata ja minkälaisia kuvia ja maalauksia hän rupesi värittämään ja piirtämään minun elämän kovalla. Ja siinä tietoisesti tein ratkaisua, että en halua seurata Jeesusta, vaan haluan lähteä katsomaan, mitä maailma voisi minulle antaa ja mitä se voisi minulle tarjota. Ja siinä alkuvaiheessa, kun olin, niin asiat oli tosi hienosti ja oli tosi kivaa ja tykkäsin, että maailma pystyi antamaan minulle paljon ja oli hienoa ja mahtavaa, kun oli paljon ihmisiä ympärillä, ystäviä ympärillä, sai tehdä kaikkea semmoista, mitä ennen oli pitänyt vähän vaarallisenakin ja ennen oli pitänyt semmoista, että ne ei kuulu ihmisen elämään. Jotenkin ne rupesi antamaan sisältöä sitten ihmisen elämään. En ymmärtänyt sitä, että se oli täyttä valhetta se ja se oli pelkkä sisällön tunne, se ei todellakaan ollut sisältöä minun elämässä. Ja sitten meni vuosia meni eteenpäin, jatkoi samanlaista elämää ja rupesin ymmärtämään siinä, että en enää ohjaakaan omaa laivani kulutta missäkään vaiheessa, vaan että olen synnin orja ja olen maailmassa niin syvällä, että enää voi enää tehdä niin kuin itse haluaa, niin voi enää päättää niin kuin itse haluaa. Ja kaikki se turva ja kaikki se lohtu ja kaikki se onnellisuus ja normaalisuus, mitä lapsena oli saanut kokea, niin se oli vaihtunut semmoiseen epävarmuuteen ja se oli vaihtunut sisällöttömään elämään. Ei ollut minkäänlaista sisältöä. Jokainen meistä ymmärtää, kun tämmöisessä elämässä ihminen on, niin se, siitä tulee välinpitämättä ja niin tuli minunkin kohdalla. Ja synti rupesi maksamaan palkkaa mun elämässä ja jouduin sitä suorittamaan monen näköisin keinoin sitten. Ja jouduin päihteiden orjana olemaan ja sitten jouduin myös vapauttani menettämään useamman kerran näiden asioiden johdosta. Ja eräänä päivänä aamupäivästä muistan selvästi, olen tämmöisessä tilanteessa jälleen kerran, kun on tuntuu, että koko elämäni niin kuin rikki taas jälleen ja ei ollut minkäännäköistä tarkoitusta jälleen elämässä. Ja olin taas jälleen kerran tuhonnut ja hajottanut koko elämäni. Siinä selvästi Jumala rupesi puhumaan minulle. Ymmärsin olevani syntinen ihminen ja ymmärsin sen, että en voi elämäni muuttaa mitenkään tapaa. En onnistu siinä itse, minulla ei ole sellaista voimaa, minulla ei ole sellaista, mihin minä voisin turvata elämässä. Siitä ymmärsin siitä puheesta, että se on Jumala, mikä minulle puhuu. Asiat tietenä ymmärsin, että nyt minun aika on. Ja siinä selvästi minun korvi on sanottu, että Tino, sinun aikasi on nyt. Ja siinä kiitos Jumalalle, sain tehdä oikein ratkaisun. Sain kääntyä Jumalan puoleen, sain uskoa koko elämäni, koko sydämeni hälle. Ja siinä hetkessä, ihan selvästi siinä hetkessä oli kadottolinen maisema, missä tämä ratkaisun tein. Ja olin jälleen menossa suorittamaan vapausrangaistusta ja tuntui niin kuin, että kaikki oli ihan sekaisin, mutta Jeesus vastui sydämeni niin kuin putsaus oli käynyt saman tien. Ja sain kokea syntiä anteeksi saamisen siinä ja vapauden. Ja niin kuin tuossa Kari tuossa mainittiin, sama oli minun kohdalla, että Jumala vapautti mun täysin saman tien kaikista asioista ja ei tarvitse niistä kärsiä enää. Ja eikä niin kuin parikin varmaan niin minäkään pelkästään sen takia haluan antaa elämäni Jumalalle, enkä sydäntäni Jeesukselle, vaan oikeasti, että saa elämän sisällön, saa määränpää, silloin kun me täältä lähdetään, täys määränpää, että mihin ollaan menossa. Ja tuossa ollaan paljon keskusteltu ja puhuttu ja eilen oltiin tuolla Lohjarasennuksessa tori tapahtumassa, niin Leif siinä sanoi, että ei ole tärkeää se, että ketä sun kanssani tekee matkaa tai mitä, mutta se, että ketä sun on vastaanottamassa silloin, kun tämä elämänlanka joskus meitä katkeaa. Ja sitä varten mekin ollaan tänne tultu, että tuomaan sitä ilosanomaa sinun elämään. Että on kaikki epätoivo ja toivottomuuden ja kaikki semmoisen tyhjyyden keskellä.
Jumala haluaa täyttää tämän kaiken sinun elämässä. Haluaa antaa sinun tarkoituksen sinun elämään ja johtaa sinun elämään niin kuin hän on tarkoittanut alun perin se tapahtuu. Ja tänään on se hetki, vaikka tämä on pieni, vähän pienellä porukalla on, mä tiedän sen, että varmasti joku on tärkeä kaipaa, että Jumala koskettaa ja Jumala haluaa tarjota kättänsä. Varmasti tämä on semmoinen ihminen, niin Jumala haluaa tänään tarjota sinulle kättä. Haluaa antaa sinun elämääsi uuden suunnan, haluaa antaa sinun syntisi anteeksi, haluaa sovittaa sinun koko elämäsi, haluaa antaa tulevaisuuden toivon sinun elämään. Kehotan sinua tänään tekemään se ratkaisu Jeesuksen puolelle. Amen. Amen. Tiedän tuon Tinonkin elämää jonkun verran ja tiedän senkin, että rukoukset kantaa. Uskon, että Lennu ja Tania on varmasti hyvin monta rukousta silloin, kun Tino oli omilla teillään, niin varmasti ovat rukoilleet monta rukousta. Ja kannattaa rukoilla omaisten puolesta, lasten puolesta, kaikkien puolesta, seurakunnan puolesta, koska siinä on voimaa. Tässä on elävä esimerkki siitä ja monia muitakin, että kannattaa rukoilla. Seuraava laulu on Sama voiman Herra. Yksi vielä, oliko tässä mitään, kerätäänkö tässä mitään kolettia? No se voisi nyt sitten samalla tässä tämän laulun aikana. Evankeliumin työ myös menee tämän. Herra Jeesus, kiitos taivaallinen Jumalaisen Herra. Me haluamme tässä, Herra, tuoda nämä varat, Herra, mikä sinä olet varannut, Herra, taivaallinen Isä, tähän hetkeen elävä Kristus. Tuoda sinut eteesi, Herra, taivaan Pyhä Jumala. Kiitos, Herra, että siunaat nämä varat, Herra. Kiitos, taivaallinen Isä, nämä varat menee, Herra, sinne, Herra, tarvitsijoille, Herra, että sinun evankeliumisi menee eteenpäin, elävä Jumalamme. Ja kiitos, taivaallinen Isä, että siunamalla siunaat jokaista antajaa, Herra, taivaallinen Isämme. Ja niitäkin, Herra, siunaa, Herra, ketä ei tällä hetkellä anna, Herra, mitään, mutta, Herra, sinä siunaat, Herra, jokaista meitä läsnä olijaa, Herra. Jeesuksen pyhässä nimessä, maanvuotoneessa, kallissa sovintoveressä. Amen.
joskus vähän muuttua, mutta Jumalan voima ei muutu, Jeesus ei muutu, hänen verensä voima ei muutu, Golgatan työ ei muutu. Se on aina ja on, tulee olemaan täydellinen meidän jokaisen edessä. Omassa elämässä ainakin itse olen huomannut, että joskus en ole ollut sitä, mitä tulee olla, mutta hän on ollut armollinen mun elämässäni monen monta kertaa. Ja saanut monen monta kertaa mennä pyytämään syntejä anteeksi ja taas ollaan jatkettu. Tämän laulun jälkeen niin Esko-Jos ottaa sanoa. Tuossa 12, vähän reilu 12 vanhana
mä sain tehdä sen valinnan, että mä annoin elämäni Jeesukselle ja se on tähän päivään asti kantanut ollut selvästi kyllä mun elämäni paras valinta. Vaikka ei taustalla ollut mitään suuria vaikeuksia tai erinäisiä katastrofeja, vaan kyllä ihan silti niin sanotusti normaalinkin elämän keskeltä, niin voin sanoa, että sen suurempaa armoa ei ihminen voi osakseen saada kokea sen, että saa syntinsä anteeksi. Ja saa kokea, että on matkalla taivaan kotiin. Ja 25 vuoteen mahtuu tietysti monenlaista hetkeä ja vaihetta, mutta kyllä se Jumalan armo ja uskollisuus on niin kuin päällimmäisenä, mitä on mieleen jäänyt. Ja hänen turvaten saa matkaa tehdä ja palvella häntä seurakunnan keskellä ja on siitä kyllä todella iloinen ja kiitollinen. Ja jos on joku ketä, et Jeesusta vielä tunne, niin älä siirrä enää päätös tässä. Siunausta teille kaikille. Aamen. Esko on vain yksi meistä. On tuossa, aina täällä ollaan jossakin oltu, niin Esko aina on mukana. Ja ei sitä edes huomaakaan, että minun mielestäni kuuluu tähän ryhmään. Laitetaan tässä yksi laulu vielä ja sen jälkeen sitten Jussi tulee jakamaan meidän Jumalan sanaa. Oh.
Jumalan armoa ja rauhaa minun puolesta. Ja täytyy sanoa, että kiva olla kannan kanssa. Tuossa kun ajeltiin Porista Siikaisiin ja Siikaisten kautta sitten tänne, niin tuli ihan semmoinen mieli, että tännehän voisi vaikka jopa muuttaa. Ja Henkka on hyvän valinnan tehnyt ja ilmeisesti muuttanut tänne päin. Onneksi olkoon siitä, mutta Miritli, kiva nähdä sinua pitkästä aikaa. Miritli on kiva tyttö ja Miritli asuu Porissa ja joskus kun Miritlin kanssa käydään Latviassa, viime kesänä oltiin 3 viikkoa lähetystyössä siellä ja täytyy sanoa yksi asia, että Miritli ei kertaakaan hermostunut meihin. Vai hermostunutko? Näin mä luulen näin. Mutta joitakin kuukausia ehkä aikaa sitten, kun Tino sanoi tästä kokousviikonlopusta tänne, niin sanottu, onko tämä nyt Satakuntaa vai mitä tämä on. Ja Tino sanoi, että Jussi, sä puhut sitten Kankaan kanssa. Ja Tino on semmoinen henkilö, että hänen kanssa ei neuvotella. Mutta täytyy sanoa, että tähän alkuun ensin, että en ole mikään saarnaaja, en ole mikään puhuja. Tuon vaan ajatuksia julki, mitä minulla on. Sitä en tiedä, tuleeko ne tuolta ylhäältä vai mistä, mutta tuon paha kumminkin. Ja siinä kun Tino sanoi näin, että sä puhut, niin mulle tuli ajatus mieleen, mikä on ollut oikeastaan jo vuoden mun mielessä. Ja ajattelin, että tää on se paikka, missä mä sen tuon. Ja pyydän heti ensin alkuun teiltä kaikilta anteeksi, mitä varten. Koska te saatte nyt olla mun terapeutti. Terapeuttihan on semmoinen, että se kuuntelee jonkun potilaan ehkä ongelmia tai muita haasteita elämässä. Ja te saatte nyt olla mun terapeutteja. Mä oon viimeisen vuoden aikana ja varsinkin tämän korona-aikana mulle on tullut semmoinen ajatus ja vähän semmoinen, en voi sanoa semmoinen uhmahenki, mutta semmoinen ehkä surukin. Ja semmoinen alakuluisuus, mitä varten meidän suomalaisten seurakuntien suhteen. Mun täytyy sanoa, että tuossa Siikaisissa tuli julki jo, että asun Espoossa ja kuulun siellä Leppävaaran lähetyskappeliin. Lähetyshenkinen seurakunta on. Ja jonkun verran ollaan tässä ryhmän kanssa kierretty ja olen käynyt siellä pääkaupunkiseudulla. Niin yksi asia, minkä mä oon huomannut meidän seurakunnista ympäri Suomea, missä ollaan oltu, niin ne nukkuu. Ne kuorsaa ja tosi lujaa kuorsaa ja mikä on hyvä asia näin sielunvihollisen kannalta, että hän saa touhuta mitä hän tahtoo, koska me uskovaiset me nukumme. Me nautimme ruususen unta, jos voi näin sanoa, ja vihollinen saa tuolla tehdä mitä vaan. Ja varsinkin nyt, kun tuli tämä korona-aika meille, niin meidän seurakunta ja ehkä tämäkin seurakunta, suurin osa seurakunnista, mutta tiedän, että Porissa on yksi seurakunta, mikä ei laittanut ovia kiinni, niin silloin kun piti seurakuntien ovet olla auki, ihmiset olisi halunnut ehkä purkaa, päästä vähän niin kuin puhumaan ja vähän tuomaan itseensä, ehkä jopa olisi halunnut tulla uskoonkin, niin seurakunnat oli kiinni. En tiedä, oliko tämä seurakunta, mutta meidän seurakunta oli kiinni. Mulle tuli ajatus mieleen, että kun me ollaan nukuttu tässä nämä vuodet, nukutaan edelleen, en tiedä tekeekö tämä korona-aika meissä minkäännäköistä muutosta toivottavasti tekee, niin onko tässä seurakuntien ylläpitämisessä minkäännäköistä hyötyä? Jos silloin, kun ihmiset on apua vailla, niin sinne joku menee koputtaa, se on kiinni. Nämä on näitä mun ajatuksia. Sitten kokouksen jälkeen viekää tuonne pihalle ja kivittäkää pienillä kivillä, älkää isoilla kivillä. Mutta tämä asia, mikä on ollut mun sydämellä ja mielessä, etenkin minua kohtaa, noin ehkä vuoden ajan, on tämmöinen, että kun mä menen meidän keittiöön, naisväki tietää sen hyvin vahvasti ja monet miehetkin tietää sen, mikä keittiössä on, niin siellä on jos jonkinnäköistä astiaa, eikö se ole? Mä tuossa muutama kuukausi sitten, tai oikeastaan muutama viikko sitten, Karjalla oli semmoinen hurja merkkipäivä ja mä ajattelin, kun minä joskus tykkään tehdä jotain kakkua tai jotain, että mä ilahdutan kaverin ja tein sille jonkun, niin mulle tuli semmoinen astia käteen, mitä mä en osannut käyttää. Siinä oli pohja, naiset varmaan tietää, voi joku miehen. Siinä oli pohja, sitten siinä oli semmoinen rinkula ja sitten siinä oli niinku lukko.
Eikä mä osannut sitä käyttää, mä en saanut sitä toimimaan. Mutta sitten tuli henkilö, joka osasi sitä käyttää ja se sai sen toimimaan. Ja tähän tuotiin äsken tämmöinen maljakko. Ja tässä maljakossa on nyt jonkinnäköisiä kukkia. Ja tällä on oma osansa. Näitä kukkia ei voi laittaa esimerkiksi tähän astiaan. Eihän voi. Ja taikka sitten tämmöistä pientä kynttilää ei voi laittaa tonne. Taikka voi tietenkin laittaa sen, mutta se ei aja sitä asiaa, minkä esimerkiksi tämä ajaa. Taikka sitten, että kukat ajaa tänne näin. Ja sitten on, mun täytyy sanoa yksi asia tässä näin, toivottavasti että te erota mua tästä ryhmästä, mutta mä sain kaupasta joitakin aikoja sitten, lähikaupasta sain kaksi semmoista 0,5 litran kokoista lasia, koska lääkäri ei kehottanut mua juomaan paljon vettä, ja siinä oli ne mitat, että 0,5, mutta siinä luki karhu. Ja joku meistä ehkä tietää, mitä se tarkoittaa. Ja minua se ei häirinnyt yhtään, kun siinä luki se karhu. Hän ei ole mulle ihan toista asiaa, mä täytin sen vielä ja yritin juoda niitä 4 päivässä, se on 2 litraa silloin. Mutta eräänä päivänä, kun mä aukaan sen kaapin noin ja se karhu näkyy sieltä, mä ajattelin, että jos mä pyydän tänne näin jotain uskomattomia ihmisiä, ja näkee ton karhun tuolla noin, niin se voi tehdä just päivästä sen vaikutuksen. Että mitä tekee Jussin kaapissa näin. Mä tarkoitan tällä sitä, että me ollaan kaikki astioita. Meillä kaikilla on erilainen työmuoto. Me ollaan kaikilla, niin kuin mä sanoin, että tällä on oma tehtävänsä, niin kuin tälläkin, niin on ikää riippumatta. Ihon väriin riippumatta meillä on kaikilla työ. Ja mikä meidän työ on? Raamatun mukaan ikään riippumatta, kuinka vanha olikaan tämä Abraham ja kuinka vanha oli Mooses, kun Jumala kehotti heitä. Niin tämä Raamattu kertoo, mitä se kertoo? Menkään ja saarnatkaa kaikille luojille. Mä en tarkoita tällä nyt sitä, että tuonne ulos pitää mennä juoksemaan, mutta mä tarkoitan tällä sitä, että meidän kaikilla meillä on tehtävä. Meille kaikilla, me ollaan kaikki erilaisia persoonia. Ja yleensä kun me ollaan erilaisia persoonia, niin kun me liikutaan tuolla, niin jostain kumman syystä ne erilaiset persoonat hakeutuu niiden samanlaisten persoonien seuraa. Onko väärässä? En ole väärässä. Tiedän sen, että en ole väärässä. Ja sitä varten, nyt jos me ei olla käytössä, niin kuin tämä olisi käytössä, että nämä kukat saisi olla siinä, niin meidän, antakaa anteeksi, mä en halua luokata ketään. Meidän uskon elämä on turha, jos me ei ole käytettävissä. Mä oon tätä mieltä ja mä oon itse ollut tämmönen. Ja niin kuin tuossa Siikaisessa jo kerroin vähän itsestäni ja tämmönen lyhyt kuva vaan tämmönen ajatus, näkemys, että olen onnistunut monta kertaa paistinpannun ikään kuin polttamaan pohjaa. Ja kuka on polttanut sen pohjaa, niin joku vanha kansa sanoo, mitä itsekin käytämme, että sokerilla sen saa niin kuin puhtaaksi. Ja hyvin on toiminut, mutta siihen täytyy laittaa hirveän paljon vaivaa, siitä tulee hirveitä ääniä, plus se saattaa vahingoittaa sen paistinpannun pintaa, että siihen tulee säröä. Mutta se on silti käyttökelpoinen. Näin kävi minullekin, kun olin tavallaan tuossa Siikaisessa sanan hurskaan näköinen nuori mies, en ole kyllä vanha vieläkään. Ja olin oikein vähän semmoinen, että varsinkin vanhemman väen mieleen ja vanhempi väki minua pyysi tai meitä pyysi monta kertaa syömään ja juomaan, ehkä kestitti meitä. Ja kun olin ottanut semmoisen roolin päälle, että sanoin tuolla, että olin antanut 25% elämästäni Jumalalle ja 75% käytin aivan johonkin muuhun mun sydämestäni. Ja sitten eräänä päivänä tuli hetki, että nyt Jussi on sinun puhdistuksen aika. Ja tuli mieleen, että mä olin tuo paistinpannu. Ensiksi yritettiin nätisti, että jospa se sillä vedellä lähtisi ja laitetaan vähän fairia siihen. Ei lähtenyt. Ei lähtenyt Jussinkaan puhdistus käyntiin sillä. Millä se lähti? Otettiin järjemmät aset käyttöön. Jumalan maailma. Jumala painoi ikään kuin ihan kirjaimellisesti painoi minut sohvan perukoille ja mä luulin siinä, että mä sekoon. Mä en tiennyt, onko mä masentunut vai onko mä niinku kuvitellut, että mä en tiennyt mitä on, mutta
sen tiedän, että se hetki, kun sain viettää siinä noin 2,5 vuotta, musta otettiin kuvia ja lähetin Ruotsiin Vallolle yhden kuvan ja se sanoi mulle näin, että mitä sulle on tapahtunut. Se minun sisäinen huono oloni, se näkyi ulkoakin päin. Se näkyi ulkoakin päin ja mä olin niin käyttökelvoton ja mä olin, että mä olen elämäni menettänyt ja minusta ei ole mihinkään. Koska mä en ollut lähtenyt ennen tätä minun prosessiini siihen puhdistukseen. Ja kun mä lähdin tähän puhdistukseen, niin mä tunsin, kun mennään aina sydämeen, henkeen, tietynlaisiin sukulaissuhteisiin mentiin syvemmälle, ja mitä syvemmälle mentiin, niin sitä kovemmin se sattui. Ja lopuksi mä olin ikään kuin, käytän joskus sanamuotoa jostain ihmisistä, jotka on hyvin raakillisen näköisen, niin kuin rekkaus päälle ajanut, niin mä olin sen, että rekkaus on päälle ajanut ja mä olin aivan voimaton siinä, kun Jumala painoi mun sinne sohvan porukoille ja olin, että mä en ole mitään, musta ei oo mihinkään ja musta ei tuu koskaan mitään ja tätä tää olikin ja sitten rupesi pikkusen hiljaa kuulumaan. Astian jalopaa käyttöön varten. Meillä kaikilla on astioita, niin kuin taas mennään tähän astian puolelle, niin Kari kun tulee käymään meillä, niin hän ei juo kupista. Tai aika harvoin juo kupista. Mieluummin juo lasista. Minä juon, kun on kotona, niin mulla on nyt toisenlainen 0,5 litran semmoinen lasi. Ja minä tykkään juo siitä kahvia. Mutta kun meille tulee erilaisia ihmisiä käymään, jos tulee nuorempia ihmisiä käymään, niin niillä on tavallaan erilainen astiasto. Ja sitten kun tulee vanhempaa ihmisiä käymään, niin sitten otetaan myrnäastiasto käyttöön. Ja näin se on meilläkin. Me ollaan kaikki erilaisia. Meillä on kaikilla jonkinnäköinen toisenlainen suhde tapa lähestyä toista. Mutta mikä meillä on? Meillä on kumminkin se sama tarkoitus, niin kuin astioillakin on sama tarkoitus. Laseilla, kupeilla on tarkoitus, että niillä juuaa. Lasista on esimerkiksi vaikea syödä lettua, mutta lautasesta on helpompi syödä lettua. Mutta lautasesta on vaikea sitten taas juoda vettä. Taikka varsinkin kahvi, jos on kuuma, jos tulee päälle siinä, niin meillä kaikilla on Jumalan suunnitelma. Mutta se on näin, että astummeko me siihen. Annanko me Jumalalle mahdollisuuden käyttää? Niin kuin mä olen tässä näin pohtinut ja pohtinut ja 7 vuotta tarkastellut Suomen tilannetta, niin me niin kuin odotetaan jotain, että joku tulee sytyttää meidät käyttöön varten. Joku tulee antamaan meille sähköpistoksen käyttöä varten. Toki tuleekin, mutta miten se tulee? Se tulee sillä tavalla, että me vähän lyödään poskille itseämme, me herätään ja ruvetaan ylistämään Jumalaa. Ei sillä tavalla, tai en kiellä sitä, että se on väärin, mutta nuorisojoukossa liikkuu semmoinen uudenlainen ylistys, että pompitaan ja tehdään kuperkeikkoja vaikka mitä, mutta semmoinen aito ylistys. Aito ylistys, mitä se on? Se on antaa aikansa ja elämänsä Jumalan käyttöön. Mä oon tätä mieltä. Ja näinkö me tehdään? Ollaan me iätämme 2-13-vuotiaita, 4-50-vuotiaita, 8-90-vuotiaita, niin jos Jumala ottaa meidät käyttöön, hän antaa meille siihen tarvittavan terveyden, hän antaa siihen tarvittavan voiman, hän antaa siihen kaiken. Mutta Jumala vaatii sen, että me avataan sydämme. Nyt mä en tarkoita sitä, älkää nyt käsittääkö väärin, että kaikkien pitää mennä tuonne ulos järjestää jotain toritapahtumia. On erilaisia, kaikki ei voi olla evankelisteja, kaikki ei voi olla opettajia, kaikki ei voi olla esirukoilijoita. Jotkut on esirukoilijoita, jotkut on opettajia ja jotkut on seurakunnan siivoojia, evankelista. Meillä kaikilla on oma tehtävä. Mä uskon sen näin ja luotan sen näin, mutta
painotan vielä, se tehtävä ei tule meille käyttöön, sitä ei aktivoida, jos ei me anneta siihen lupaa. Moni meistä on varmaan ostanut uuden puhelimen. Se pitää laittaa päälle, että se toimii. Se pitää laittaa päälle. Ja näin se on, että Jumalan henkikin pitää aktivoida meissä. Meidän pitää antaa sen ikään kuin lupa tulla lataamaan meidän mitään varten, hänen käyttöä varten. Ja mulla on tässä Raamatun paikka. Moni sanoo, että ei ole Raamatussa paikkoja, mutta tästäkin voi olla eri mieltä ja voitte tuolla kivittää mun pikku kivillä. Minun mielestä Raamatussa on paikkoja, ainakin semmoisia paikkoja, mitkä minun rikkinäisyyttäni paikkaa. Muista tästä ja varoita heitä vakavasti Jumalan edessä, etteivät kiistelisi sanoista, sellaisesta ei ole mitään hyötyä, vaan se koituu kuulijoiden turmioksi. Pyri osoittamaan Jumalan edessä koetuksen kestäväksi työntekijäksi, joka ei tarvitse hävetä työtään ja joka jakaa totuuden sanaa oikein. Pysy erossa epäpyhistä tyhjän puhujista, sillä niiden puhujat menevät jumalattomuudessa yhä pitemmälle. Ja heidän puheensa leviää kuin syöpää. Heitä ovat Hymnenios ja Filettomus, jotka ovat eksyneet pois totuudesta sanoessaan, että ylösnousemus on jo tapahtunut. Näin he turmelevat joidenkin uskon. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa, luopukoon vääryydestä jokainen, joka mainitsee Herran nimen. Suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita. Toiset ovat arvokkaaseen käyttöön, toiset ovat halpa-arvoiseen käyttöön. Tämä toinen Timoteus kirje ja luku 2, 14 eteenpäin ja varsinkin tämä jae 20. Suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita. Toiset arvokkaaseen ja toiset halpa-arvoiseen käyttöön. Tämä on, että nämä kaikki on kumminkin käytössä. Ja niin ollaan mekin käytössä. Ja en jatka tätä enempää tätä mun puhetta, mutta sen sanon, että herätään kaikki, koska meidän seurakunnilla on yksi asia kadonnut, mikä se on. En tiedä tästä seurakunnista, mutta ainakin monessa muussa on kadonnut näky ja hätä hukkuvista sieluista. Se meidän pitää aktivoida ja lähteä tavoittamaan Jumalan voimalla, että Herra antaa näitä ihmisiä kenelle? Herralle itselle, ei meille. Me ollaan vaan työvälineitä, me ollaan ehkä käsiä, jalkoja tai suuta, tai vaikka jotain muuta. Mutta Herralla on meille tehtävä. Ja ei katsota ikäämme. Ei katsota ikäämme. Mun on pakko kertoa tähän yksi asia vielä. Mä tiedän, että Jussilla menee pitkäksi. Niin, me asuttiin Ruotsissa vielä ja mä olin nuorisotyössä mukana. Ja sitten eräs semmoinen nuori kaveri tuli vuoden aikana uskoo, teki parannusta. Jos ei nyt hirveästi liioitella, niin sanotaan 15 kertaa sillä lailla alakanttiin. Hän oli hirveän altis viinalle ja semmoiselle huonoudelle. Ja hän aina pyrki taistelemaan niitä viinahimoja vastaan, mutta ne voitti sen, ne viinahimot. Ja nyt monesti kun me sanottiin, että kun hän tekee parannusta, että hän vaihtaa ystävää piiriä ja pyrkii sitten niin kuin uskovaisten seuraa, että siellä harvemmin liikkuu viinaa tai mitään muutakaan päihteitä. Ja hän sitten pyrki siihen ja olemaan. Ja oli lauantai-päivä meillä semmoiset juhlat ja mä muistaakseni sanon, että pitää mennä seurakuntaan aamusta aikaisin laittamaan kasteallas päälle, että meillä on kastekokous. Ja tämä nuori mies sanoi, että voiko hän pääsisi joskus kasteen. Hän polttaa tupakkaa ja hän on niin heikko, että hän ei kunnolla pysy pystyssä. Ja mä sanoin sitten,
No se on huomenna se päivä. Että se on susta kiinni, haluatko mennä vai et. Että kaikki muu on sitten Jumalasta. Että jos sä otat yhden askeleen, niin Jumala ottaa loput. Sanoi, no ei hän oikein voi, hän oli semmoinen aika koukas ihminen. Ja sitten kun kasteelle mennään, niin on se valkoinen puku yleensä päällä. Ja hän sanoi, häntä vähän hävettää sitten, kun hän on vähän koukas. Ja hän ei ole sinne alle mitään. Ja Ruotsissa ei myyty semmoisia talvivarusteita samanlaisia kuin Suomessa. Mutta jostain kumman syystä mun kaapissa oli juuri hänen kokoinensa. Ja mä sanoin, että no se ei ainakaan siistä kiinni. Ja annoin sen paketin hänelle. Ja se sitten sanoi mulle, että ootko se tosissaan? Mä oon, jos sä oot tosissaan. Seuraavana päivänä hän meni kasteelle ja noin vuoden päästä hän ei osannut lukea, hänellä ei ollut ajokorttia, hän ei osannut kirjoittaa. Noin vuoden päästä hän luki seurakunnan edessä Raamattua, hän julisti, jakoi evankeliumia sen opin mukaan ja niillä, mitä hän oli oppinut, niin kylillä ja kaduilla. Ja hän oli oikein evankelista ja seurakunta huomasi sen ja siunasi hänet evankelistaksi. Sitten alkoi minulla se taantuma. Mulla alkoi taantuma ja mä olin sitten, että enhän mä tässä hengellisellä työllä saanut mitään aikaiseksi muuta kuin annettua sen paketin tälle ihmiselle, että hän pääsi kasteelle. No, okei, hänhän on nyt kumminkin sitten niin paljon jakanut evankeliumia, että mä oon työni tehnyt. Sinne sohvan porukalle, että Jussi, et saa työtä tehdä. Sä oot vaan paljon, mutta työmiehiä vähän. Aamen. Linnat, onko sä tähän loppuun rukoilla? Kiitos, rakas kaikki valtias Jumala, Herra, tästä hetkestä, mikä on saatu viettää, Herra, sinun pyhien kasvojen edessä, Herra. Kiitos Jumalan poika siitä, Herra. Sinä varustat ja Herra rakas. Käytät ja täytät, Herra rakas. Vie eteenpäin, Herra rakas, meitä kaikkia sinun tahtosi mukaisesti, Herra. Kiitos siitä, Herra, että saadaan, Herra rakas, vajavaisina ihmisinä, Herra, olla sinun, Herra rakas, työtovereinasi ja sinun käytössäsi, Herra rakas. Ja pyydämmekin, Herra rakas, vahvista näkyämme ja vie, Herra rakas, uskossa meitä eteenpäin, Herra kallis. Kiitos Jumalan poika, Herra rakas, että sinä haluat, Herra rakas, ottaa käyttöönsi, Herra rakas, ja haluat, Herra rakas, tarjota kättäsi myös niille, Herra rakas, joka ei vielä nimeäsi tunne, Herra. Tässä hetkessä saadaan, Herra rakas, pyytää, Herra, että sinun pyhä henkeni saa, Herra rakas, vetää puoleesi, Herra rakas, sinun rakkautesi saa saavuttaa ne ihmiset, Herra rakas, jotka kaipaa ja janoa elämäänsä, Herra rakas, todellisuutta, joka sinä voit vain antaa, Herra. Kiitos Jumalan poika, Herra, sinä olet, kiitos Jussille tuosta sanasta itseni, ainakin löysin siitä, että tulisi enemmän antaa itsestään ja luovuttaa enemmän ja olla enemmän Jumalan käytössä, koska hän on se, että antaa voimaa. Tässäkin kun olemme, niin tunnemme kyllä semmoista vähyyttä, mutta Jumala on meissä, se henki, joka meissä asuu. Se on kaikki valtias, se on paljon, se voi kaiken tehdä, me emme pysty mitään tekemään. Hän pystyy. Laulan tässä muutamia lauluja ja se koe, niin me haluamme palvella rukouksin teitä, me tulemme rukoilemaan ja jos koet, niin tule eteen, niin me rukoilemme. Yksinäinen ihmislapsi, pidetään paljon.
Oikeastaan arjessa sitä enemmän tarvitsee. Olkaa siunattu, Eva.